Sellainen tuiskukeli luvassa. Kerrankin lähdetään kahtomaan, mitenkin pysyy matkalla snowtormi auki. Joo, matkallahan on 3 astetta pakkasta. Keli on vaihdellut plussa molemmin puolta ja lunta tuiskuttaa tasaiseen tahtiin. Snowtormi siinä piällä ja aika hyvin sen kanssa on pärjännyt tässä ajellessa, että ei ihan älyttömästi oo lumituisku häirinnä. Ja tuossa on kattanut matkalla pitää tasaiseen tahtiin myös katolta K27 tonni 100 ja 2 D-maxia kanssa tulilla, että näkis vähän mitenkin niissä lämpö vaikuttaa. Että toki kattovalot kun on piellä, niin tähtien 100 meininkikin on käynnissä. Mut siinä parotaan tulemaan kylän pintaan, niin katsotaanhan millekin nuo valot vaikuttaa. Onko ne pysynyt auki vai onko ne ihan ummessa? Reissulta selvitty kotiin ja K27 niin on aika sankassa ja paksussa jäässä. D-maxissa niin no keskellä on D-maxi niin huomattavasti paremmin niinku pysynyt auki, mutta tänne reunaan on D-maxissakin pakanuna jäätä ja lunta. Mut K27 niin on tasaisesti tuommoinen paksu jäähelmi lasissa. Snowtormi. Sen verran paksut on nuo reunat, että se hyhmä ei pääse poikkeen. Että se jääty tonne reunoille tavallaan kiinni. Mutta sitten Stormin kympit. Tuommoista jääräpyllä niin se on päällä, mutta se mitä niihin tarttuu, niin se kyllä aika hyvin näkyy ajoviimasta painavan myös pois, kun ei ole mitään kehyksiä. Aika hyviä molemmat. Näin Pohjolan oloja ajatellen. Auton omat apupitkät ei ole käytössä. Niissä on jäätä, mutta projektorin kohdalta niin on pysynyt vielä auki. Vielä sateella tämmöstä lumen ja rännän sekasta pakkasista huolimatta. Mutta snowtormi. Vielä kun kehyksestä pääsisivät eroon, niin lämmityksen kanssa niin oispahan päteviä valoja tulevaisuudessakin.